Se on huhtikuun 20. päivä ja ei ole kesästä näköjään vielä tietoakaan. Auto oli lattauksessa tuossa yöllä. En voi sanoa, että yön yli ei sitten koko yötä lattaa, mutta oli lattauksessa. Ja lähti kaupassa käymään. Ajattelin, että jos tänä viikonloppuna vaihtaisi jo kesärenkaat, mutta eipä tarvi vaihtaa. Lunta tullut ja pakkasta ja kylmä. Mutta niin se taitaa olla siellä muuallakin aika lailla. Että tämmöistä tämä on tämä Suomen kevät toisinaan. Mä lähden kauppaan. Keli ei kun paraan. Lunta tulee taivaan täydeltä. Tuossa mietin viikolla, että jos tosiaan vaihtaisi talviku kesärenkaat nyt jo. Tänä viikonloppuna nyt olisi lauantai, mutta ei kannata. Ei kannata. Minulla kiire. Viikon päästä. No, ensi viikolle näytteli jo kyllä semmoista keliä, että alkaisi taas vähän kesänmerkkejä ehkä, niin jos viikon päästä pitää katsella uudelleen, sitten joudummeko pettymään taas. Mutta täällähän on mulla autoon, niin MG4, siis mä asensin sen keulaan, sen valo yhdellä videolla. Ootteko kattonut, en tiedä. Tuossa lissäkin asennettavaa, nimittäin taisi AliExpressistä, tilasinkohan sieltä näitä, mitä tässä nyt näkyy. Roisken läpäät. Ne on ollut täällä jo useamman viikon mulla. Mutta kun on ollut niin viileitä, en ole vielä noita asennellut. En ole ihan varma, että tässä passaa, kun ne kyllä siinä väitettiin kovasti, että ne passaa. Mutta pitää niitä katsoa sitten, kun tulee lämpimät kelit. Sitten tällaiset keulaan, tällaiset koristeet. Nyt on kaksi kappaletta. Siinähän on siinä keulassa, niin kun, jos käytä katsoa MG4 kuvia, niin yksi tämmöinen niin kuin sarvi. Mutta tästä tulisi kaksi lisää. Näistäkin on kuvia. Videoita paljonkin netissä näkee, miten ne näyttää. Tilasin nuokin. No roiskeläpät ei tämän ole kuin kympihintaiset varmaan. Nämä oli kuitenkin AliExpressistä nämäkin, niin melkein 30. Aika yllättävän kalliit. Niin. Se tuo siihen vähän semmoista pikkusen lisänäyttävyyttä siihen keulaan. Ei nyt kummoisesti. Ja mulla kun on tuo harmaa tuo auto, niin nämä nyt ei sillä lailla tietysti niin selkeästi sieltä näy. Mutta täytyy kokeilla. Sitten mitäs se tuossa on se? Keulavalon laatikko tuossa, mutta mulla on muutenkin semmoista pikkusähköasennusta siihen. Taas kokeilumielessä asentaa voisi, jos asennan. Niiden tyylikkyistä en ole ihan niin varma niiden monikossa. Mutta ehkä mä nyt kokeilen, miltä ne näyttää, mutta pysykää kanavalla, niin saatte sitten nähdä. Ne on tuolla laatikossa, muistaakseni tuolla. Biltemän laatikossa. Ei kylläkään ole Biltemasta. Ainakin on tuolta Kiinanmaalta, tai ainakin kiinalaista verkkokaupasta tilattu. Temusta taisi nämä tulla, mutta että tuliko ne sitten Kiinasta, niin se on eri. Toimitettiinko Kiinasta? Pysykää kanavalla, niin näette ehkä sitten jotain muuta asennusta. Niin ja täällä. En tarkoita suklaata, vaan tuota. Tämä on Biltemasta tilattu. Tuossa on tuo pussikin vielä. Sitä ohkaista asennusputkea, että jos auto jotakin asentaa piuhoja ja niin kuin asensin sen keulavalonkin, niin sinne jäi ne piuhat vähän sinne. Piilossahan on konepeli alla, mutta kuitenkin sillä on mun mielestä vähän rumasti näköisellä, niin tässä on tämmöistä asennusputkea. En tiedä, saako täällä nyt niitä paljon sen siistimmästi, mutta ei tuokaan paljon maksanut, niin voi ainakin testailla. Tarvittaessa vettää piuhat tuommoisen putkeen sitten, putken sisään. Ei näy punaista ja sinistä ja vaikka mitä väriä sieltä sitten mustan putken sisässä.
sananlämmityshommia. Tämä on hyvä tämä sytyytin, sähkösytyytin. Kestää iät ja ajat. Harvakseltaan tarvii ladata. Erittäin hyvä. Lämmitellään sauna ja illalla sitten snookeria voisi katella. Snookeri MM-turnaus, MM-turnauksen se pääsarja alkoi tänään ja sitä tietysti näkyy, ettei vaan näkyisi tänään kutoseltakin se iltalähetys. Saattapi olla, Eurosportilta se ainakin näkyy. Just nyt pyörii tuo Tappara peli kanssa, lätkäfinaali eilen. Oma suosikkijoukkueeni Kärpät otti pronssia, niin kuin tietään. Varmaan moni tietää. Nyt se on Tappara. Johtoasemissa tuossa pelissä. Saa nähdä, miten käy. Eihän tässä peli kanssa voittaisi, mutta Tappara on kyllä vahva. Tappara johtaa 2-0. Kolmas erä lähestyy puolta väliä, mutta minä lähden saunaan. Tilatkaa tämä mun kanava, jos siltä tuntuu. Pysytte kärryllä kaikenlaista projekteista ja jutuista, mitä mä touhuan. Se on ilmaista se tilaaminen, ei maksa mitään. Kiitoksia kaikille tilanneille jo ja kaikille tuleville tilaajille myös. 5000 lähestyy, sitten kun saataisiin 5000 tilaajaa täyteen, niin pitäisi tosiaan taas keksiä jotakin kuviota, mutta sitä odotellessa. Palataan taas. Moro!